Toni, täällä ollaan Helsingin sydänmailla Ruoholahdessa. K-City Market on ottelu isäntänä huomisessa Stadin derbyssä. Millainen matsi meillä on odotettavissa? Derbyt on aina aika intensiivisiä ja hyvä meininki katsomassa ja hienoja tapahtumia ja varmasti niin kuin suomalaisen jalkapallon helmiä niin sanotusti. Kova ottelu, ruuhka, voidaan sanoa näin, europelit samaan aikaan. Millaista matsia sä odotat? No kyllä, siis se on kuitenkin derby, niin sillä tavalla niin totta kai se vaikuttaa siihen, että se ei ole ihan tavallinen veikkausliigapeli. Ja paljon pelattu tarkoittaa sitä, että harjoitetaan yhtään, mutta pitää pystyä kaivamaan se energia siitä niin kuin yleisöstä ja nauttia siitä, että on paljon isoja pelejä tässä koko ajan pelattu. Mites IFK, millainen porukka siellä on vastassa? No, se varmaan se semmoinen suurin muutos on Kei Kamaran tulo sentteriksi, joka on itse asiassa poikkeuksellisen hyvä liikkumaan boksiin, mitä Veikkausliigassa on nähty, että hän on erittäin hyvä valmistelevainen liikkeet ja erittäin oikeasti pystyy kiihdyttämään ja siitä vielä hyökkää kohti palloa. Et niissä tilanteissa niin on ollut tosi vaarallinen tässä näissä peleissä, mitä onko 5-6 peliä pelannut jotain sellaista, ja on ihan erilainen uhka, mitä IFK:lla on aikaisemmin ollut siellä yläkerrassa. Tämä selvä, mehän ollaan valmiita. Mites päävalmentaja valmistautuu huomiseen matsiin? Tuollahan on City Marketissa tuttu tämä käytävä, missä on hienot lihat ja kalat ja kasvikset. Mikä on sun menu? Grillikausi alkaa olla pikkuhiljaa paketissa, alkaa olla vähän viileitä, niin olisiko se sitten joku kalatiskin kautta joku hyvä lohifile esimerkiksi? Hyvä homma. Kiitti paljon, Toni. Kiitos.